Mä olen Rosemary Fiik, olen sateenkaariaiheisiin erikoistunut historian tutkija ja olen väitellyt 1600-luvun Ranskan katolisista naisista. Netissä kiertävässä hilpeässä meemissä on napattu kuva historian kirjasta, joka käsittelee 1600-luvulta peräisin olevaa piirrosta kahdesta toisiaan syleilevästä naisesta sängyssä. Kuvatekstissä kerrotaan, että ennen vanhaan ihmiset usein nukkuivat samassa sängyssä, joten kuvassa saattaa olla palvelijatar ja emäntä tai ystävättäret. Meemi kyseenalaistaa tämän tulkinnan ja ihmettelee historioitsijoiden koomisuuteen asti ylivarovaista asennetta samansukupuolisista suhteista puhuttaessa. Ovatko historioitsijat siis homofobisia? Mistä tämä eriparisuus suuren yleisön ja akateemisen historian tutkimuksen välillä johtuu? Perehdymme seuraavaksi sekä naisten välisten suhteiden historiaan että sen tutkimuksellisiin haasteisiin. Ja mainittakoon tässä nyt, että tarkastelen aihetta aikarajoitteen vuoksi nyt vain Eurooppa-keskeisesti valkoihoisten ylempiin yhteiskuntaryhmiin kuuluvien naisten näkökulmasta. Ja mä käytän tässä yleistajuisuuden vuoksi termejä kuten nainen ja naisten väliset suhteet, vaikka näissä suhteissa esiintyy myös sukupuolen moninaisuutta ja transsukupuolisuutta, mitä ei pidä unohtaa. Naisia rakastavia naisia on ollut aina, ja olisi yksinkertaisesti hölmöä ajatella, että näin ei olisi ollut ennen nykypäivää. Lähdetään antiikista liikkeelle, ja siellä kuuluisin naisista pitänyt nainen on runoilija Sappho, joka eli 600- ja 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua. Hän omisti osan erottisista runoistaan naisille. Ja hänen kotisaarestaan Kreikan Lesboksesta juontuu sana lesbo, tosin yli 2000 vuotta myöhemmin. Ranskan ja englannin kielen sanakirjoihin sana lesbienne tai lesbien ilmestyi 1800-luvun jälkipuoliskolla. Suomen kielessä käsite lesbolainen rakkaus esiintyy vasta 1920-luvulla. Kristinuskon aseman vahvistuminen 300-luvun lopulta alkaen jälkeen ajanlaskun alun muutti länsimaista kulttuuria vaiheittain heteronormatiivisempaan suuntaan. Keskiajalla nimittäin luotiin käsitys niin sanotusta oikeanlaisesta luonnollisesta seksistä. Ja seksin tuli tapahtua vain lisääntymistarkoituksessa ja avioliittoon vihittyjen miehen ja naisen kesken. Kaikki muu seksi oli luonnotonta eli syntiä. Kiinnostavaa tässä on, että vaikka miesten välinen seksi nimettiin seksisynneistä vakavimmaksi, niin uskonoppineet vaikenivat naisten välisestä seksistä. Syy oli se, että sen ajateltiin olevan ikään kuin epäseksiä, sillä siitä puuttui oikean seksin tunnusmerkit, eli penis ja yhdyntä. Naisten välinen seksi ei myöskään tuottanut jälkeläisiä, jotka voisivat sekoittaa perimyskuvioita. Siinä ei myöskään tuhlattu lastenteossa kallisarvoista spermaa, toisin kuin miesten välisessä seksissä. Siis naisten välinen seksi oli toisin sanoen hyvin harmitonta. No, tällainen naisten välisten rakkaussuhteiden näkymättömyys on heijastunut valitettavasti myös historian tutkimukseen. Tutkimusta on toki myös vaikeuttanut lähdeaineiston vähyys. Historian tutkimuksessa tyypillinen lähdemateriaali, oikeuden pöytäkirjat, valottaa aihetta tosi niukasti, sillä naisia tuomittiin todella vähän. Tuomiot näyttivät liittyvän sukupuoliroolien ylittämiseen. Esimerkiksi 1720-luvulla Saksassa tuomittiin mestattavaksi naiseksi syntymässään määritelty Katariina Margaretha Link, joka oli ottanut naisen vaimokseen ja käytti seksissä nahkaista dildon-tyyppistä välinettä. Tällaisissa tapauksissa lieventävänä asianhaarana pidettiin joskus intersukupuolisuutta, joskaan sitä termiä ei vielä käytetty, vaan puhuttiin hermafroditismista. Asia pyrittiin aina selvittämään tutkimalla henkilö fyysisesti, halusi hän itse sitä tai ei. Ei kauhean kiva juttu. No, tribadiksi kutsuttiin naista, jonka uskottiin harrastavan seksiä naisten kanssa ylikehittyneen klitoriksensa vuoksi ja sen avulla. Tribadin penistä muistuttavalla klitoriksella suoritettu yhdyntä oli myös rangaistava teko, vaikka rajaveto hermafroditismin ja tribadismin välillä ei ollut aina selvä.
Näistä esimerkkeistä me huomataan, että sukupuolelle sopimatonta käytöstä on siis historiassa paheksuttu pikemminkin kuin pelkästään naisten välisiä suhteita. Yllättävää kyllä, katolisen uskonnon piiristä löytyy myös kiinnostavaa queer-historiaa. Esimerkiksi 1600-luvun Toskanassa, Italiassa, kahdella nunnalla, Benedettalla ja Bartolomealla oli intohimoinen rakkaussuhde. Ja tämä suhde paljastui inkvisition tehdessä tutkinnan luostariin Benedettan voimakkaiden mystisten kokemusten vuoksi. Ja näin tämä tarina päätyi historiankirjoihin. Naisten välisiä suhteita valottavia henkilökohtaisempia aineistoja, kuten päiväkirjoja ja kirjeitä, alettiin tuottaa ja taltioida enemmän 1700- ja 1800-luvulla. 1800-luku tunnetaan tutkimuksessa niin sanotun romanttisen ystävyyden kukoistuskautena, ja se näkyy myös kirjeissä, joissa käytettiin voimakkaan tunteellista kieltä. Yläluokan naiset tunnustivat kirjeissään tunteitaan toisilleen tavoin, jotka myöhemmin määriteltiin vain heteroseksuaalisen intohimon ilmaisun välineiksi. Ja tällaisia romanttisia ystävyyssuhteita solmittiin naimattomien naisten kesken, mutta ne kulki joskus myös rinnakkain tämmöisen heteroaviosuhteen kanssa. Suomessa 1800-luvun jälkipuoliskon yhteiskunnallinen kehitys vahvisti naisten mahdollisuutta pysyä naimattomana ja solmia muita kuin heteroparisuhteita. Naiset kouluttautu ja he pystyvät elättämään itsensä, eli he eivät tarvinneet avioliittoa tähän asiaan. Jotkut omistautuvat järjestötyölle. Etenkin naisasialiikkeen synty 1880-luvulla tuotti merkittävän ja sosiaalisesti hyväksyttävän ympäristön, jossa elää toisen tai toisten naisten kanssa syrjässä heteronormista. Ja queer-tutkimuksessa on puhuttu vapaasta tilasta tai historiallisista taskuista, jotka edesauttoivat naisten välisissä suhteissa elämistä. Koko elämänsä naimattomana pysynyt opettaja, kirjailija ja kansanedustaja Hilda Käkikoski kirjoitti vuonna 1890 rakastetulleen Fanny Pajulalle näin. Et usko, kuinka hartaasti odotan sitä päivää, jolloin taas saan sinut syliini sulkea ja pitää hyvänä, ja jolloin saan sinulle jutella kaikki ilot ja surut aikaan selvillä suun sanoilla, sillä tällaiset kirjoitussepustukset nyt ei ole mistään kotoisin. Naimattomat ammatin opiskelleet naiset saattoivat myös asua yhdessä vuosikymmeniä, mitä ei lähtökohtaisesti pidetty outona naisten kohdalla toisin kuin miesten. Mutta tiiviin yhdessäolon vuoksi tällaiset parit harvemmin jättivät jälkeensä rakkauskirjeiden kokoelmaa, ja näin on esimerkiksi arkkitehti Vivi Lönnin ja kauppaneuvos Hanna Parviaisen tapauksessa. Tällöin tutkijan pitää etsiä vihjeitä heidän suhteensa laadusta, esimerkiksi perimätiedosta, joskus jopa huhupuheista, testamenteista tai hautapaikkajärjestelyistä. Ja jotkut naisia rakastavat naiset elivät tiiviissä useampien naissuhteiden kudoksessa ikään kuin, jolloin saattaisi olla paikallaan puhua monisuhteisuudesta tai vähintäänkin laajennetusta tai valitusta perheestä. Tämä romanttisen ystävyyden aikakausi on historioitsijoille vaikea monestakin syystä. Nyt historioitsijan keskeinen tehtävähän on ymmärtää ilmiöitä niiden omasta ajasta käsin ja välttää nykyhetken ajattelutapojen liiallista heijastamista menneisyyteen. Historioitsija ajattelee, kun romanttisella aikakaudella oli tapana ilmaista suurieleisesti tunteita, rakkauden tunnustukset olivat siis myös kirjallisten kohteliaisuussääntöjen noudattamista. Toisin sanoen tieteellisesti on mahdotonta sanoa, että kyseessä oli lesbosuhde. Ja sitten toisaalta historioitsijat on myös koulutettu kontekstualisoimaan kieltä, eli siis ottamaan huomioon sen, että kaikilla ilmiöillä ja termeillä on syntyhistoriansa. Ja kuten mä aiemmin alussa mainitsin, termi lesbo syntyi vasta 1800-luvun lopulla, kun seksisuuntausten luokittelusta kiinnostunut seksologia tutkimusalana syntyi. Näin ollen lesbosuhteesta puhuminen ennen 1800-luvun loppua on historioitsijan logiikan mukaan anakronistista eli epäajanmukaista. Siis emme voisi ikään kuin puhua lesboista ennen kuin sellainen identiteettikategoria keksittiin. No, tämä on nyt sitten kuitenkin välillä johtanut tutkimuksessa hetero-olettamiseen,
Ja esimerkiksi elämäkerroissa on saatettu keskittyä muutaman päivän mittaiseen kihlaukseen miehen kanssa naisen suhde-elämän keskeisenä tapahtumana, vaikka nainen eli tosiasiassa vuosikymmeniä yhdessä toisen naisen kanssa. Ja hei, nyt on hyvä muistaa, että termi heteroseksuaalisuus, sehän on tullut sanakirjoihin vasta 1934, siis paljon tämän homoseksuaalisuus lesbien jälkeen. No, naisten välisten suhteiden laatu on myös aiheuttanut hämmennystä historioitsijoissa. Jos kirjeenvaihdosta ja muista lähteistä ei löydy selväsanaista raporttia seksuaalisista teoista, miten voidaan puhua parisuhteeseen rinnastettavasta suhteesta? Historioitsijan tehtävää vaikeuttaa entisestään se, että 1800-luvulla korostui puhe siveydestä ja monissa ystävyyssuhteissa naiset korostivat suhteensa platonisuutta ja tunteittensa ikään kuin puhtoisuutta. Lähdekriittisen tutkijan pitäisi kuitenkin oivaltaa, että tällaisen puheen taustalla saattoi myös vaikuttaa kiinnijäämisen pelko. Odotuksista poikkeavan seksuaalisuuden toteuttamisesta ei välttämättä kannattanut jättää jälkeensä selväsanaisia todisteita, koska yleisten soveliaisuussääntöjen lisäksi seksuaaliset teot samaa sukupuolta olevien välillä, nehän oli Suomessa rikoslaissa vuodesta 1894 aina vuoteen 1971 saakka, ja sairausluokituksesta homoseksuaalisuus poistettiin vasta 1981. Eli siis heteroseksuaalinen avioliitto oli tosi voimakas normi. On paikallaan myös purkaa termi rakkaussuhde. Mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan? Siis liittyykö intiimin lähisuhteen määritelmään aina seksuaalisuus? Ja sitten toisaalta, mitä seksillä tarkoitetaan? Siis voiko seksiä olla rintojen koskettelu tai seksistä kirjoittaminen? Vai tarvitaanko me ihan fyysistä sukupuolielintoimintaa? No, me voitaisiin myös miettiä, että kutsuisimmeko nykypäivänä ystäviksi ihmisiä, jotka on tavanneet netissä ja jotka toteuttaa suhdettaan etänä videopuheluiden ja viestien muodossa. No, ei me varmaan kutsuttaisi niitä ystäviksi. Nykyään me puhutaan myös aseksuaalisuudesta ja tiedetään, että seksitön suhde voi olla rakkaussuhde siinä, missä mikä tahansa muukin. Alussa tämän tutkimuksen alkuperäisistä motiiveista on ristiriitaista tietoa. Itse asiassa tämä kuvateksti saattoi olla ironinen. On myös epäilty, että kuvassa esiintyisi sittenkin nainen miesrakastajansa kanssa, kuten kuvassa liittyvässä balladitekstissä. Silti some-kansan näpäytys on tarpeellinen. Naisten välisiä ja ylipäänsä samansukupuolisia suhteita on tutkittu aivan liian vähän historiassa. Tutkimus on tosi tärkeää myös historian tutkimuksen itsensä kannalta, sillä hyvää tutkimusta ei kerta kaikkiaan synny käyttämällä heteroutta piilotettuna lähtökohtana tai sivuuttamalla haastavilta tuntuvia aineistoja. Silloin sorrutaan historiakuvamme vääristämiseen ja kavennetaan käsitystä meidän kaikkien historiasta.